No moro! Tästä on tuotevideo, unboxing. Tämmönen tarvikesatsi, jos sattuu sitten mittailemaan paljon vähän kaiken näköistä. Elikkä ihminen kun siellä sähköillä sitten touhuaa, vaikka minä, sitten vaikka näitä videoita tehdessä, niin on tullut monesti semmonen vastaan, että olisi tarvittu kunnollisia haueleukoja tai jotakin mittapäitä tai mittajohtoja. Kun niitä on olemassa todella monen lähtöön, mutta tässä on kovaa laatua olemassa. Ja sitten tuolla vähän tässä laatikko auki, mitä löytyy, minkälainen, onko täällä joku tämmöinen laatikko vai tämmöinen, mikä täällä on. Jaha. Se oli tämmönen taralla aukastava tämmönen juttu. Tossa lähdetään aukaisemaan ja täällä on vähän kaiken näköistä. Okei, tossa ensin on haueleukoja. Noita samoja, siis näitä nimenomaan samoja haueleukoja on käyttöönottomittareissa. Se on toi sama. Se käsitte oli semmonen 1 pihtiamperimittari, mikä oli ilman semmoista pihtiä, mutta kuitenkin se vaatisi sitten ton tämä sama. Ja sitten on tämmöisiä tarttumistyökaluja. Niitä on tossa kahtalaista. Voidaan katsoa se, miten ne toimii. Toi ja sitten tämä. Lähinnä ehkä elektroniikkaan. Sitten on vielä kolmas semmonen, vähän ehkä järeempi. Toi tuolla, ei mikään niin järeä kuin ehkä nyt sitten. No joo. Sitten tossa on mittapäät sekä sitten laadukas mittajohto. Tuolla. Noin tosta alusta lähdetään liikkeelle. Tässä on haueleukoja, on näin. Ja siis kyllä näitä tarvii joka paikassa. Varsinkin silloin, mitä mä itse muistin tossa, että jos on tarvinnut jostakin virtapiiristä mitata virta, siis se perinteisellä tavalla, siis katkaista virtapiiri, kuorijohdot ja sitten laittaa nämä siihen kiinni, siihen, että tästä tulee, tänne menee, niin kuin tyyliin näin. Olisi näin. Ja näissä on tämä juttu, että tänne menee paneliliitin, tonne, tossa. Niihin kaikki menee samanlainen liitin tossa. Tässä on hieman ehkä vinossa tämä alaosa tossa. Voidaan koittaa meneekö sinne joku johto. Ja sitten tää on kyllä laadukas kama täällä tämä homma. Tässä on kovaa laatua. Tässä lukee Made in China, mutta en tiedä onko tämä tehty Kiinasta tämä keissi. En ole varma, että tehdäänkö nämä tuolla missä päin maailmaa nämä itse tuotteet. Okei, mennään eteenpäin. Sitten tässä oli seuraavana on tämmönen. Ja tännekin menee sitten mittajohto tonne, näin. Ja tämmöisen idea on se, että pistän vähän tosta sivuun, zoomaan tohon. Niin tossa kun painaa näin täältä, niin täältä tulee esille tämmönen pieni kaappari, tommonen juttu. Et siihen saa laitettua siis vaikkapa jonkun komponentin, jonkun jalan ja mittailla sitten siitä jännite tai mikä ikinä onkaan. Et vaikkapa näin, että tossa mulla on komponentti mikä on näin, mistä pitää mittailla jotain, niin aukasen tosta sen näin ja sitten tosta kiinni ja pystyy mittaamaan sitten tästä jotain näin tuolta. Ja toinen puoli samanlainen, niin homma niin kuin toimii. On näin. Sitten näyttää 2 totta kai on niin kuin molemmille puolelle, plussa ja miinuksen on tässä omat. Ja siellä, että ehkäpä jotkut mallit, jotkut tuolla ehkä aikaisemmin, niin nämä on myöskin vähän kovia ehkä hajoamaan tämä. Että jos tämä niin kuin tässä kohtaa ottaa osuma tämä täällä, toi juttu, niin ei se toimi enää samanlainen. Sitten tosta pistän tähän ja mittaan tosta sitten. Joku tämmönen oli sitten se idea tällä asialla. Kyllä. No niin, mennään eteenpäin. Seuraavana on vähän sama idea olevat tämmöset mittapäät tässä ja täältä tulee tämmönen niinku koukku ulos. Okei.
Tässä kuvassa nimittäin on tämmönen täällä, että tuossa kohtaa, että siinä menisi joku johto näin. Että saisi siitä johdosta kaapattua sitten kiinni. No otinpa tähän mun tossa pätkä ML, 1,5 neliöistä ML. Sitten tossa, että jos tämä tästä nyt aukesi näin, niin pistäpä sen tohon ja sitten saisi tosta tämän kontaktin näin. Ja sitten tänne tulisi totta kai se itse mittajohto, mikä on tuolla näin. Tosta aukaisee, tosta pääsee pois. Tässä on kyllä ihan hyvä tämmönen, tässä on nimittäin, pitää painaa aika paljon tästä niinku auki, että se niinku toimii. Että tässäkin on omalla tavallaan niinku näiste siinä, että se kontakti on aika hyvä. Niin tuli mieleen heti se, että ei tämä kyllä loputtomasti virtaa kyllä kestä, mutta sehän lukee tossa, jos näkyy. Tuossa lukee 3 amperia, tuossa kohtaa on näin. Kuulostaa kyllä paljolta, että jos tästä 3 amperia laittaa menemään läpi tuolta, niin, ei se ehkä lämpee, mutta jos pistää enemmän, niin varmaan lämpeisi. Kyllä. No siitä tulikin mieleeni se nimittäin se äskeinen tossa, se mittapää, mikä oli tämän näköinen, niin tässäkin lukee se virta-arvo, mikä oli tässä. Se lukee nimittäin tossa, että tästä pystyy laittamaan läpi 1 amperin. Se lukee tossa. Nimittäin tässäkin, että se on kyllä aika vähän, aika paljon, kun tässä on vain 2 tämmöistä pientä. Ehkä näitten poikkipinta-ala on tossa, näitten 2 ehkä joku. En tiedä paljonko se on, 0,1 tai 2, 4 milliä, joku semmonen. Mennään eteenpäin. Noin, sitten tässä oli seuraavana vuorossa sitten samalla idealla olevia tämmösiä mittapäitä. Ja sitten tässä on toimintaan tämmönen. Täältä aukeaa tämmönen pieni haueleuka. Tässä nimittäin tässä on mekanismi on tässä ihan aika hyvä. Kyllä. Ja samalla toimii, että pistänpä tohon jonkun johdon ja sitten tosta kiinni. Näin. Olisi tossa. Kyllä. Ja pitää painaa aika paljon. Tässä on kyllä ihan hyvä kontakti. Ja tämä tietty totta kai on se, että mistä mä nyt tykkään kunnolla virrankestoa. Se lukee tossa. Okei, 10 amperia. Voi tuntua kyllä ehkä niinku hieman paljolta siihen nähden, että mitä tämä tässä niinku meille tarjoaa niinku näin täällä. Et siinä on vaan tommonen pikku hauenleuka. Mutta jos valmistaja on sen sitten kokeillut totta kai siellä, niin mikäs siinä. Että se jos tästä laittaa menee 10 amperia ja se koskettaa sitä yhdellä tämmöisellä pikkuhampaalla, niin ehkä sitten vähän lämpeää. Jos on kauan se 10 amperia sitten siinä. Okei. Ja totta kai näitä on myös tässä 2 sitten näin. Anteeksi, se oli toi. Tässä oli toinen. Kyllä. Mennään eteenpäin. Noin, palaamme tähän sitten ja mä otan täältä nyt sitten nämä mittapäät sekä sitten se itse nämä johtimet tästä. Ja nyt tässäkin on näin, että täällä tuli mukana 2 tämmöistä laajennuspalaa. Ne nimittäin sopii näihin täällä. Et jos tämä tästä aukaisee, niin sitten siellä on pikku kierteet tossa, niin semmonen menee sinne. Ja sen idea oli se, että tähän sopii semmonen pieni hauenleuka. Sitten taas se, että tämä ei mene siihen isompaan. Siis tämän näköisen hauenleukan se ei mene, kun tämä täällä on isompi toi. Joten tässä on ne kierteet ja otanpa tästä ja tuosta kierrän sen tuohon paikalle. Noin. Ja sitten tämä paketti sopii vaikkapa sitten tänne. Näin. Että semmoinen nimittäin niin viritys, että se äskeinen, niin se ohut juttu mikä siinä oli, ei se tonne mene, se vaan heiluu siellä, ei pysy yhtään mikään. Mutta taas se idea, että tulee kunnon kontakti myös tohon.
Ja tää meni sitten jonnekin mittauksiin tämä juttu. No sitten nämä mittajohtimet tässä. Niitä on olemassa markkinoilla sitten todella moneen eri lähtöön. Ja semmonen mikä siis on, että miten niin kuin enemmän nämä on semmoista jouhevat, niin kuin tämä on, niin sen parempi. Nimittäin semmonen juttu, että jos nyt sit sattuu olemaan semmonen homma, mitä mulla tässä myös on näissä videoissa, tää mesta, missä mä näet kuvaan, niin talvella täällä ei ole lämmitys päällä mitenkään niin kuin semmonen siis huoneen lämpötila, vaan se on joku vähän vähemmän, ehkäpä 5 tai 10 astetta jos ollut, niin silloin semmonen perinteinen mittajohto, mikä tässäkin on, niin se on semmonen, se on kankea, se on jäykkä, mutta tää nimittäin kyllä ei oo. Se on tämmönen niin kuin tosi tämmönen fletku, niin kuin se kuuluu olla jotenkin tässä. Elikkä periaatteessa taas sama homma, että tämä kulmapala, mikä tässä on, niin tää menee sinne mittariin. Niin kyllähän tämäkin sinne menee, tämä suora pää, mutta idea on se, että sinne menee noin. Ja sitten se, että sitten tämä on aina näin, että täällä on paneeliliittimet, että tonne ei pääse hirveän helpolla koskemaan sitten tuolla käyttäjä, ja se menee aina sitten tonne, tossa kiinni, ja noin, se olisi tossa, tämä homma. Kyllä. Noin, tässä on mittari tuolla perusfluke, niin pistin tossa kommiin tulee toi musta johto, sitten tohon V ja ohmiin tulee toi toinen, ja tehdään tämmönen pikku käytännön testi sitten näille tämän näköisille mittapäille, mikä oli sitten tässä. Okei, ja se homma oli näin, että tonne, niin sinne menee tämä sama liitin tosta tuolta, se menee tonne, noin. Et jos sattuu olemaan laatikko täynnä semmosia sekalaisia tämmösiä mittapäitä, mittajohtoja, niin joku senkin on nimittäin joskus kyllä miettinyt, että ne on sama koko se liitin, siis toi paneeliliittimen tuolla. Ja ne on sitten painettu jo onneksi vuosikymmeniä sitten, niin ei ole semmoista sitten siinä hätää, että olisi joku eri. Noin, tässä on mulla tämä sama mittausalusta, mikä tässä mulla on monesti ollut. Ja sitten tässä on vastuskomponentti, on näin. Ja se mitä mä tässä on mittailu aina, että ihan vaan raakasti sillä päällä mittailut tosta sitten näin. Mutta ehkäpä se on näin, että nyt näillä nimenomaisilla saa tehtyä se vähän niin kuin hienovaraisemmin. Ja jos sitten joku päätyy vaikka elektroniikka-asentajaksi, niin sitten se on vähän niin kuin näillä tehtävä aina se homma. Näin, nyt kun se oli vastuskomponentti tosta ohmialueelle. Ja sitten mä tosta nyt sitten zoomaan tohon lähelle, tulee se itse idea ehkä selville tästä hommasta. Ja otan sitten tästä näin tohon. Ja sitten mä tosta aukasen tämän ja pistän tonne. Ja se kontakti nimittäin, kontakti syntyy siitä, että se jämähtää itse paikalleen tohon noin. Näköjään jos sitä veti tosta, niin se lähti pois. Sitten tosta tarkka noin. Se pysyy sitten siinä. Ja sitten mennään tohon mittarille. Näyttää semmonen kuin 563,5. Nimittäin nämä vastusarvot, mitä tässä sitten on, niin tää on semmonen kuin 560 ohminen. Ja niitä on tietyn niin kuin sitä välimatkoin toisistaan. Voit pistää Googleen semmosen kuin E12 Series, niin yksi on semmonen kuin 5.6. Niin tää on semmonen, siitä tämmönen niin kerroin tämä juttu. Okei, se on toinen asia. Noin, tehdään tästä vielä tämmönen toinen mittaus. Mä otan tästä pois tämän vastuksen tästä ja voin laittaa sinne tämmönen isompi kondensaattori. 4700 mikrofaradia. Pistetään se vaikka sitten tohon noin. Ja taas sama juttu tonne jalkaan kiinni. Näin.
toinen täältä näin. Näyttää tossa. Tarvitsee muuten tosta laittaa näin, että faradialueelle toi mittaus näyttää 4616, eli tämä on sitten 4700 mikrofaradia ja homma niin kuin toimii. Et joku tyyppi kun päätyy joskus elektroniikkapuolelle ja tulee semmonen laite kuin oskilloskooppi ja joku tutkittava joku asia, on joku piirilevy, missä on pienet komponentit siellä, niin se on just näillä, nyt tehdään se mittaus tämän näköisillä tuolla. Että se mittaus omalla tavallaan niin kuin sitten jää niin kuin siihen niin käyntiin ja sitten tehdään joku asia ja sitten voidaan vaihtaa tuolla. On näin, jos semmoiselle päätyy. Mutta toisaalta, jos joku päätyy sähkövoimatekniikkaan, niin kuin minä, niin en mä tämmöisiä niin paljon kauheasti ole tarvinnut näissä videoissa. Okei, tehdään tosta uusi testi, ihan muuten vaan tosta uudelleen ohmialue tosta päälle ja tämä isompi malli, tämä 10 amperin, niin pistän tosta sitten siihen, tässä mittajohtimet tosta kiinni, noin. Sitten tämä toinen tosta ja sitten niin huomataan semmonen asia, että ehkäpä nyt sitten tämä malli tuolla kun se menee tonne, niin ei ehkä oo nyt sitten tämmöiseen pikku vastuskomponenttien mittaamiseen ihan niinku paras. No saatiin sama tulos 560 tossa, mutta ideana on se, että just tämä malli kesti sen 10 amperi. Tää on semmoiseen just niinku semmoiseen MMJ-kamaan. Joku jakorasia auki jostakin ja tästä sinne mittaus ja sähkö päälle ja kunnolla virtaa läpi. Siitä mä tykkään. Ja sitten oli vielä tarjolla tämä malli, tämä koukkujuttu, mikä on tässä. Tämäkin oli ihan kiva, mutta käyttökohde ehkä nyt enemmän siellä. Vähän niin kuin semmoinen välimaasto, että toimii niin kuin periaatteessa tämäkin juttu, että ottaisi tuosta sitten kiinni tuosta näin. Ja tässä on kyllä tosi kova tämä niin kuin voima, että se, ettei vaan menisi joku tosi pienen komponentin, joku jalka poikki tällä, kun ottaisi tosta ja vetäisi sen siitä. No en mä tiedä, mahtaako semmoista käydä. Niin, tässä on sitten nämä tuotteet, kun tässä sitten oli, että oli hauenleukaa ja oli mittapäitä. Ja se mikä on loistava juttu, että on erittäin laadukkaat nämä mittajohtimet. Nämä kyllä maksaa hieman, mutta kannattaa sitten siinä ehkä sijoittaa. Ei ne myöskään hirveän helpolla kuluttaa ja hajoa. Että se on myös totta. Et ehkäpä tämmönen satsi on niinku siinä, että aloitteleva tämmönen elektroniikka-asentaja. Ja miksei sitten automaatioasentajakin tossa voi tulla hyvistä tarpeeseen. Että olisi semmonen erillinen tämmönen joku mittaus, semmonen salkku, missä olisi sitten tämäkin täällä niinku messissä. Tämmönen homma. Eri asia se, että miten paljon jaksa laittaa tänne aina kaikki, mutta ehkäpä se on näin. Morjes.